harjoituskierroksen hyppy, tuo 97-metrinen, ja se lupaa todella hyvää tämän päivän kilpailuun. Näin Jani Soininen noin puoli tuntia sitten. Selvästi vielä kasvamassa ja varmasti tulevaisuuden nimiä. Kyllä. Kaksinkertainen olympiavoittaja on lähdössä. Erittäin hyvä tuulirako vasten piiri. Kälkärissä joukkue kultaa, samoin Albertvillessä. Näin Nikkola, komeassa asennossa ja tulee hyvin. Hyvin tulee Nikkolakin nyt tämän ensimmäisen hyppynsä yli 90 metriä, joten kyllä nämä nosteet olivat juuri sopivat AP:n hyppyyn. Hyvin suotuisat olosuhteet ja kyllä AP hyvä ponnistaja ja hyvä liitäjä on. Vähän tässä kääntyy hetkeksi yli tässä vaiheessa, lähtee kääntyy jopa liikaa. Sukset käyvät hetkellisesti vasten, että siinä ehkä muutama metri sattuu. Nyt olisi Jannelle hyviä nosteita mäessä. Kumun hieman vaimennuttua norjalaisen hypyn jälkeen antaa Kari Yli-Anttila merkin Janne Ahoselle, kaksinkertaiselle nuorten maailmanmestarille. Räväkän näköinen ponnistus ja hyvään suuntaan lähtee ja tulee Ahonenkin tuonne 90 metrin lähelle, mutta olisi saanut olla 5 metriä pidempi hyppy, niin hyvin olisivat asiat. Joo, tämä jalkattu pääsee tulee alle tosiaan ponnistuksen loppuvaiheessa ja tulee. Janne Väätäinen on nyt ensimmäisessä henkilökohtaisessa kilpailussaan olympialaisissa. Hän oli mukana joukkuekisassa, hyppäsi suurmäessä 116 metriä ja 114 metriä aivan tyydyttävästi. Ja nyt sitten normaalimäen ensimmäinen suoritus. Jannekin tulee rohkeasti yli 90 metriä, 87,5 metriä koekierroksella, joten Janne pystyy toistamaan koekierroksella nähdyn hypyn. Joo, ponnistuksen pitäisi tapahtua perille asti, eikä levitä, jalat leviä liikaa sivuille, niin kuin aikaisemminkin on jo todettu. Et siinä se probleema. Jannella oli hyvät olosuhteet, vastatuulta oli ihan mukavasti, että siinä mielessä ihan hyvä paikka. Suoritusta Espen Bredeseniltä ja se mikä meni sivusuun Jens Weissflogin ansiosta. Siihen halutaan nyt jonkinlaista hyvitystä ja kuningas Harald pyörii siellä väkkärän tavoin, mutta toivottavasti Espen Bredesen ei nyt pyöri samalla tavalla tässä hypyssään. Olosuhteet on Espenille erinomaiset, koska hän on hyvä lentäjä. Hän osaa hyödyntää tämän vastatuulen hyödyt ja tulee mahdollisesti kevyemmin alas kuin Ottesen. Näin lähtee hopeapoika suurmäestä. Tulee korkealle ja tulee pitkälle! Yli 100 metrin ja kun hän pystyy ehkä puolittain tuolla myös Telemark-alastuloon, niin norjalaiset ottavat nyt kaksoisjohdon pienemmän tai normaalimäen kilpailussa. Otteseenin pinnat 137,5, 23 kertaa, 2 kertaa 19,5 ja hän menee kärkeen. Kyllä täytyy sanoa, että hyvä hyppy tähän paikkaan nimenomaan, kun hän pystyy tulemaan hiukan matalammalta kuin Otteseen. Hän pystyy tekemään minun mielestä erittäin hienot telemarkit vielä tuonne loppuun. Erittäin hieno hyppy loppuun asti. Rauhallinen, kaikin tavoin erittäin uljas ja hyvä hyppy, johon vielä Telemark-alastulo hieman syvempään, niin kaikilta tuomareita olisi varmasti herunut. Mutristaa tuttuun tapaansa suutaan. Korjailee vielä lasia ja vähän kiristää kypäränsä hihnaa. Kolmas suurmäen kilpailussa. Kolme hyppääjää tällä kaudella on ollut ylitse muiden. Jens Weissflog, Espen Bredesen ja Andreas Goldberger. Toivotaan, että tässä kilpailussa tähän kolmikkoon tulee hämmentäjiä, jotka ovat valmiita myös ottamaan mitalin. Niin putoaa itävaltalaisvalmentajan laikka alas. Goldberger ilmaan, hyvässä ahnaassa asennossa, pitkään tulee hänkin, mutta ei niin pitkälle, että uhkaisi norjalaisten asemia. 100 metriin, hyvä suoritus kuitenkin.
tähänkin paikkaan itävaltalaiselta, joka osaa myös lentää hyppyään, mutta muutama metri lisää ja hän olisi uhannut norjalaisten asemia. Tyylistä tulee jälleen hyvin pinnoja. Goldilla on hyvä ponnistus ja hyvä vienti, että hänellä ei ehkä ollut ihan niin hyvin happea alla kuin näillä norjalaispojilla, mutta erinomainen hyppy tähän paikkaan. 98 metriä ja 19,5 3 × 2 × 19 ja kolmas tila 134 pistettä, puoli pinnaa vähemmän kuin Norjakin kasailla. Bredesen otteeseen Kasai Goldberger, siinä neljän kärki, kun Jinja Nishikata on vuorossa ja kahdeksas suurmäessä 90,5 metriä koekierroksella. Ja Janne, tässä yksi sinun suosikkejasi, kun olet katsonut harjoituksia. No joo, Nishikatalla on erittäin hyvä ponnistus ja hän on hyvä viemään hyppyä, että suurmäen joukkuekilpailussa hän osoitti taitonsa. Japanilainen 25-vuotias Nishikata ilmassa rohkeassa asennossa ja tulee tasa jalkaa 100 metriin, joten hän ei uhkaa myöskään Bredesenin ja Otteseenin kärkitiloja. Tämän kauden maailmankapin kilpailuissakin, varsinkin mäkiviikolla, oli muutama sellainen kisa, jossa pituudet olivat niin tasaisia ja tyylit ratkaisivat, ja se tyylin ratkaisu on juuri tässä tasajalka alastulo ja vielä Nishikata meinaa pyllättää takapuolelle. Nimenomaan hän tuli nyt juuri silleen, kun ei pitäisi tulla pitkää hyppyä, eli kyykkyy, laskee jalkansa koukkuun ja silloin on vaarassa mennä pepulleen, että tässä olisi vähän jäykkä. Mäkimontussa Puomille korjailee myös varusteensa ja viides suurmäessä Suomelle 2/5 tilaa mäkikilpailuista nyt 21-vuotias Kaskunaläinen lähtee hyvässä asennossa. Hyppyasento on heti hyvä ja Jani tuo, mutta tuo vain 95 metriin tämän hyppynsä. No Janilla oli suurin piirtein samanlainen olosuhde kuin Weissblogilla. Elikkä Janin hyppy oli kyllä minun mielestä erittäin hyvä, hänen ponnistuksessa on hyvä ja lähtee hyvin viemään hyppyä. Mutta siinä olisi tietysti vähän ilmojenhaltija voinut suoda paremman virtauksen alhaalta, koska selvästi hyppäjät ovat siitä hyötyneet. Hyvä hyppy minun mielestä Janille tähän paikkaan. Jani on hypännyt tasaisesti ja 19, 2 × 18, 3 ja Jani menee kahdeksanneksi, 126 pinnaa, Bredesenin johtopinnat 140,5. Kun viimeinen Myrbakken, molemmat epäonnistuneet norjalaisista, mutta kaksi valttia vielä jäljellä. Me toivomme Janne Ahoselle hyvää puhuria suksien alle tähän hyppyyn. Jännekin on ehtinyt tämän kauden aikana jo kokea mäkihypyssään monenlaista. On huippua sekä alhoa. Nyt ollaan pääkilpailussa Lillehammerissa. Toinen hyppy Ahosella. Kädet käyvät ahosmaiseen tyyliin, mutta tasajalka alastulo lässähtää valitettavasti vain 75 metriin, joten Jännekin on nyt lähdettävä sitten hieman sinne Lahden Salpausselä mäkiin miettimään, mitä tämän hyppysen kanssa tekee. Niin, kotona on hyvä harjoitella ja tässäkin nähdään, että toi ponnistuksen suunta ei lähde hyvin, että hän ei pääse koko... Tain, että Janne valitsee sen puolen hyppäistä, jotka kuuluvat ei näihin akanoihin, vaan jyviin. Suomen lippukin hulmoaa täällä komeasti ja odotukset tässäkin mäessä ovat edelleenkin hyvin korkealla ja tänä iltana tai illansuussa sitten vielä jännitetään Suomen jääkiekkomaajoukkuetta ja sen hyviä esityksiä toivotaan, että ne jatkuvat. Kaalella
lappu kädessä ja Väätäinen näkee kaalen käden rävähtävän alas. Janne Väätäinen, toinen hyppy pikkumäessä. Leveä-asento, hänelläkin vaikeuksia tuolla kummulla ja vain vaivoin yli 80 metriä. Tuuli pyörii kyllä nyt, kun tuota mittaria katselee, niin pyörii myös tässä 72. Seuraavana vuorossa kuopiolainen hyppäsi 90 metriä ensimmäisellä kierroksella ja AB:n nimen maininta saa täällä myös yleisön huutoon. Onhan Ari-Pekka muutaman vuoden takainen maailmankapin voittaja ja voittaja myös tämän V-tyylin osalta. Se on jo suuri asia mäkihypyssä. Mikkola kuuluu samaan kastiin kuin Paistuo. Hyvässä asennossa AB tulee 90 metriin. Kyllä AB:llä tätä uljuutta riittää hypyissään ja tyyliä kaikin puolin, mutta metrejä pitäisi ahnehtia lisää. Joo, herkkyydestä vaan sitten vielä viimeistelyä, niin kyllä AB tämän homman hoitaa ja varmasti AB. Toinen tarvitsisi nyt 95,5 metrin hypyn uhatakseen Takanobu Ogaben kärkipaikkaa. Kahdeksas tila ensimmäisen kierroksen jälkeen ja koekierros lupaili paljon. Soiniselle kuitenkin onni hymyili vain toisella suupielellään, koska ensimmäisen kierroksen hyppy jäi 95 metriin. Hieman olisi tarvittu enemmän, 3-4 metriä enemmän, 3 metriä, niin tiukasti oltaisiin mitalitaistossa, mutta mitä tahansa voi tapahtua näillä pyörteillä, jotka nyt mäki rinteessä möyryävät. Toivottavasti oikea vire tulee ja Yli Anttilan merkki osuu oikeaan kohtaan. Tämä on ainakin Alamäellä erittäin hyviä nosteita tällä hetkellä. Olisi hyvä paikka tulla nyt. Kari Yli Anttila katselee tiukasti piirejä. Mistä päin pyörteet tulevat, mutta todennäköisesti nyt siellä hyppyripöydällä on sen verran liikaa tuulta, että punainen valo nyt tulee merkki ja näin lähtee Soininen viides suurmäen kilpailussa. Toivotaan, että nyt onnistuu kaikki hyvin. Soininen tulee ja tulee pitkälle. Hyvä! Hyvä Jani Soininen! 100 metriä kilpailun johtoon! Me toivotaan, että tässä käy samalla tavalla kuin kävi suurmäen kilpailussa, että Jani tuli kaukaa toisella hypyllään ja otti viidennen tilan. Tällainen samanlainen hyppy. Kun olisi tullut ensimmäisellä kierroksella, niin Soininen taistelisi tosissaan mitallista. Tasajalka-alastulo vie pisteitä, mutta silti Soininen kärkee 258,5 pinnaa. Hyvä! Erittäin hyvin Jani antaa tuon suksen rauhoittua alle ja lakipisteeltä lähtee vartalolla viemään loistavasti hyppyä ja ei yhtään anna periksi, vaikka sukset heilahtaa tuonne yli vartalon. Erittäin hyvin tehty hyppy ja Janin tavaramerkki hyvä ponnistus toimii nyt erittäin tehokkaasti. Hyvä Jani. Valitettavasti vaan sinne ei sitten pystynyt telemarkkeja ihan 100,5 metriin tekemään, mutta kärkisiä Jani Soinisella, kun Dieter Tooma lähtee vuoroon. 98,5 metriä hänellä, pituutta 97 metrinen, veisi Tooman kärkeen, mutta hän ei tyydy sellaisiin pituuksiin, vaan venyttää yli 100 metriä, joten kilpailu kyllä tulee saamaan komean lopun, kun jäljellä ovat vielä Nishikata, Weissbo, Kolberger, Kasai, Otteseen ja Bredeseen, mutta Tooma jo hyvässä vedossa ja siirtyy kärkeen. Ei pysty hänkään tekemään nappialastuloa, eipä tietenkään, kun sivuaa mäkiennätystä 102,5 metriä. Niin kyllä, tässä taas tullaan niin pitkiä hyppyjä, että siellä pitää nimenomaan tulla jäykille jaloille ja siitä telemark pikkasen koukistaa jalkoja, mutta tässäkin Tooma vetää jalat alle ja tavallaan jo tulee sen niin syvään, että siihen ei telemarkkia voi tehdä. 2,5 pinnaa, pinnat paremmat Toomalla kuin Soinisella. Tooma Soininen Ogabe ja nyt Jinian Nishikata tähyää alaspäin, kun Haraldin seurassa on myös keisarillista japanilaista sukua katsomassa kilpailua ja japanilaisten valmentajan hatusta tulee kohta merkki. Jinian Nishikata 99 metriä ja sanoisin, että tuollainen 101-102 metriä pitäisi Nishikatankin hypätä, jotta
menisi samalla tyylillä johtoon, mutta jos vielä tekee telemarkkalastulon sinne, niin silloin siirtyy reiluun johtoon kilpailussa. Merkkiä kuitenkin vielä odotellaan. Vihreä valo palaa ja japanilaishattu putoaa valmentajan kädessä alaspäin. Nishikata ottaa vauhtinsa, syöksyy hyppyrin nokalta. Sukset kaukana selän takana ja 95 metriä ei tule kuitenkaan riittämään kärkitilaan, joten Dieter Tuoma pysyy keulilla. Ja saattaa olla, ettei Nishikata uhkaa myöskään Jani Soinisen kakkostilaa. Tuossa hetkellinen suksien ylöslyönti, niin vie vauhtia. 18.19.5 antaa Slovakian tuomari ja Nishikata jää kolmanneksi. 253 pinnaa, 5,5 pinnaa vähemmän kuin Soinisella. Tuoma Soininen Nishikata, kun jäljellä on 5 kärkimiestä ja heistä seuraavana Jens Weissflog. Pystyykö Jens Weissflog nyt uusimaan sitten saman tempun, jonka hän teki Suurmäen kilpailussa? Weissflog pystyisi 102 metrin hypyllä kilpailun kärkeen. Tyytyykö hän niin vähän? Menee, mutta ei kyllä tarpeeksi pitkälle. Jens Weissflog on ilmeisesti pelattu ulos mitalikuvioista ja onkin pelattu, koska hyppy jää alle 100 metrin, joten Jensin tuurit eivät tässä Pikkumäessä ole kohdallaan. 2 kultamitalia jää saksalaisen saaliiksi näistä kisoista, joten hän ei pystynyt samaan mihin Kälkärissä Matti Nykänen. Jens Weissflog kuitenkin astuu kovan askeleen kohti mäkihypyn kaikkein suurinta nimeä Matti Nykäsen kanssa aivan tasoissa. Dieter Tuoma, Jens Weissflog, Jani Soininen siinä kärki. Jensin kilpailu virjäys kuitenkin purkautuu siinä ja hän on iloinen omasta suorituksestaan. Andreas Kolberger vuoroon. Hänelläkin mahdollisuuksia mitaleille. 102 metriä pitää hypätä eikä hyppää. 95 metriä korkeintaan, joten Jani Soininen edelleenkin kolmantena. Eikä vaikka Kolberger on tyylistään nyt jo saanut viime aikoina 19 puolta, niin saa nytkin 19 puoli kerran 4.19, menee vasta neljänneksi, joten Soininen edelleen kolmantena. Se on hieno asia. Jani on tehnyt hyvän työn täällä olympialaisissa. 3 mahtavaa kilpailua itse asiassa. Kaikki kilpailut mennyt suhteellisen hyvin, tai oikeastaan erinomaisesti Janin osa. 3 miestä enää tornissa jäljellä ja silloin, kun Espen Bredesen on mäkimontussa, olympiakisojen mäkikilpailut ovat takana, mutta mikä tärkeintä, puolet henkilökohtaisista mitaleista on vielä jakamatta. Norja Kikasai, Japani, 98 metriä ensimmäisellä kierroksella, 100 metriä vie miehen kärkeen. Norjakin tulee, mutta vain 95 metriin. 95 metriä ja uskon, että Jani Soinisella on vieläkin mahdollisuuksia pitää tuo kolmas tilansa, kun Kasai epäonnistuu hieman tässä toisessa hypyssään, kuten ovat epäonnistuneet Kolberger, Weissflog ja myöskin Nishikata. No Kasai menee puolella pisteellä Soinisen edelle, koska tyylistä tulee näin komeasti 4x19.5. Puoli pistettä edelle. Ja 2 miestä enää hyppytornissa jäljellä. He ovat norjalaiset Lasse Ottesen ja Espen Bredesen. Dieter Tuoma edelleen sitkeästi kilpailun kärjessä. Jens Weissflog kakkosena. Joten saksalais-norjalainen mitalien jakojuhla tästä tulee. Mutta miten päin mitalit menevät? Dieter Tuoma, Jens Weissflog edelleen kärjessä. Ja nyt Lasse Ottesen 102,5 metriä mäkiennätys toisella ensimmäisellä kierroksella ja nyt toiseen hyppyyn. Näin lähtee Ottesen, lähtee samanlaisessa asennossa kuin ensimmäisellä kierroksella ja tulee pitkälle ja ottaa kärkipaikan nimiinsä. 100 metriä ja Dieter Tuoma ja Jens Weissflog siirtyvät pykälä alemmaksi ja norjalaiset ottavat ainakin mitalin tästä kilpailusta. Ja tässä vaiheessa väri on vielä kultainen, joten kultaa Norjaan saksalaiset joutuvat tyytymään seuraaviin sijoihin, joten norjalaisjuhlat jatkuvat Lillehammerin kisoissa. Alppi yhdistetyssä 3 mitalia, kultaa, hopeaa ja pronssia, ja täältä tulee ainakin kultaa
Onko voittaja sitten Otteseen vai onko hän Espen Bredeseen? Lasse Otteseen. Sukset välkkyvät auringonpaisteessa, sininen taivas selän takana ja olympiamitali on hänen. Mutta onko se kultainen vai onko se hopeinen? Espen Bredeseen kyltit ovat alhaalla valmiina ottamaan vastaan tämän miehen. Jens Weisslog kukisti hänet suurmäen kilpailussa. Se oli revanssi, joka Mäkiviikolta tuli. Espen Bredeseen otti Mäkiviikon voiton harjoituksissa täällä ennen näitä kilpailuja aivan omaa luokkaansa. Ja nyt norjalaisten ylpeys ja suuri sankari. Espen Bredeseen ilmassa tulee korkealla asennolla ja tulee olympiavoittoon! Tekee tässä jalka alastua, mutta tekee sen niin pitkälle, että voitto on hänen. Lasse Otteseen ja muut rientävät kohti. Bredeseeniä 83,1 kilometriä tunnissa on nopeus ja hän menee ykköseksi. 17 puolta tulee suomalaistuomarilta, mutta muilta tulee 18, itävaltalaiselta jopa 19. Ja niin on kaikki unohdettu, mitä täällä tapahtui suurmäen kilpailussa viime sunnuntaina. Norjalainen nousee suureksi oman maansa mäkisankariksi ja se, mitä niin kauan on odotettu, norjalainen olympiavoitto mäkikilpailussa, se on nyt täällä Lillehammerissa tosi. 17,5 ja 17,2. Melko huonoa pistettä, jotka tulevat siitä, että Bredeseen tekee tuon tasajalka-alastulonsa, mutta kun hän tekee sen 104 metriin, niin olympiavoitto on selvä. Otteseen ottaa hopeaa ja Dieter Tooma pronssille. Täytyy sanoa, että vetää pikkusen hiljaiseksi. Oli niin mahtava kilpailu ja vielä tämä loppuun suoritettu erittäin hieno ja pitkä hyppy, niin täytyy sanoa, että valtavan onnistunut kilpailu ja norjalainen itsetunto varmasti kohenee huomattavasti. Ja oli tietysti mukavaa, että Espen pystyi nyt niin kuin kuittaamaan ton Isomäen toisen kierroksen epäonnistumisen, joka oli varmasti hänellekin pettymys. Ja nyt nämä pukuseikkailutkin on unohdettu. Espen hyppäsi molemmilla kierroksilla saksalaisella puvulla ja piti niin kuin pintansa sillä tavalla, ettei lähtenyt seikkailemaan. Ja Otteseenin suoritukset oli myös mahtavia. Että hän pystyi pitämään erittäin hyvin hermosa ja hän pystyi hyppäämään toisen hyvin loistavasti. Soinisen Janille täytyy nostaa hattua. Hän on ihan hyvin menestynyt näissä kilpailuissa. Erittäin mukava fiilis myös Janin kohdalta. Että kaksi vuotta umpeutuu Espen Bredesenin elämässä ja jos hän Albertvillen mäistä poistui apeana kotiin sijaluvulla, joka oli viimeinen mäkikilpailussa, niin kahden vuoden aikana tilanne on muuttunut. Suomalaisetkin juhlivat norjalaisten kanssa. Seijennevår laulu kaikuu täällä. Se on kaikunut jokaisena päivänä näissä Lillehammerin maisemissa ja se on nostattanut sekä kisaturistien että omien urheilufanaatikkojen mielialaa ja tämä tuloslista nostattaa sitä lisää. Espen Bredeseen ottaa olympiavoiton, Lasse Otteseen kakkosena, Dieter Tooma kolmas, Weisslog neljäs, Kasai viides, Soininen hyvin kuudentena, Goldberger seitsemäs, Nishikata kahdeksas, Okabe yhdeksäs, Moser 10, Siegmund 11 ja Honkaher 12. Näin tuloslista etenee. Espen Bredeseen voi tämän jälkeen hymyillä jälleen kymmenille ja kymmenille haastattelijoille, jotka kysyvät häneltä, että miten tämän teit, mikä on salaisuutesi. Ja Espen Bredesenin kohdalta varmasti salaisuus on sama, minkä vastauksen sain Jens Weisslogilta, kun kysyin asiaa. Hyppääminen ja harjoittelu. Joo, ja sitten vielä täytyy se saada sillä tavalla toimimaan, että sä pystyt nauttimaan tällaisessa vaikeassakin tilanteessa, kun kovat paineet on päällä, niin siitä huolimatta voit nauttia hyppäämisestä täysin rinnoin, ja silloin nämä hypyt onnistuu näin hyvin, ja toi yleisön positiivinen lataus varmasti kertautuu tämmöisessä tapahtumassa. Gullet vi får, alle vi slår, heijaa Norge! Siinä on riimiä ja runoa, jotta norjalaiset voivat täällä huutaa riemurinnoin. Olympia tuli
palaa nyt ehkä uljaimmin kuin kertaakaan näiden kisapäivien aikana norjalaisten silmissä. Ja se kauan kaivattu olympiavoitto mäessä osuu norjalaisten kohdalle sitten täällä. 90 metrin mäessä norjalaisista olympiavoittoon ylsi vuonna 64 Thoralf Engan. Ja tässä normaalimäessä saadaan mennä aina vuoteen 52 asti, jolloin Arntin Bergman Oslon kisoissa otti kultamitalin ja Torbjörn Falkanger oli hopealla. Ruotsalainen Karl Holmström täällä tuo. Dieter Thoma hyppää tänään 98,5 metriä, 102,5 metriä. Toisellaan saa yhteispisteitä 260,5. Näin Dieter Thoma ottaa ensimmäisen olympiakisojen mitalin. Se on pronssia. Tasajalka-alastulo, joka on pyllättää myös takapuolelleen, ei kuitenkaan hänen onnekseen pääty niin, ja olympiapronssi on varmaa. Lasse Otteseen, 102,5 metriä, ensimmäisellä kierroksella mäkiennätys, sitten 98 metriä. Hetken mies oli olympiakullassa kiinni, mutta takaa tuli vielä parempi norjalainen. ...24-vuotias Espen Bredeseen, Falunin maailmanmestari, suuret odotukset jo Suurmäessä, hyppäsi 100,5 metriä ja ottaa nimiinsä myös mäkiennätyksen täällä normaalimäessä 104 metriä toisellaan. Tasajalkaa joutuu hänkin pudottamaan alastulonsa, mutta näillä hypyillä olympiavoitto Espen Bredeseenille. Sitä hän myös tämän kauden alussa lähti hakemaan, ja palkinto on tänään perjantaina sitten tullut, ja norjalaisyleisö voi juhlia jälleen kerran yhtä kultamitalia. Kaksi muuta norjalaista sen sijaan epäonnistuivat, ja ehkä voidaan näin sanoa, että huono kenraali on kuitenkin sitten hyvä ensi-ilta, kun kaksi näiden jäljessä ollutta norjalaista hyppäsi ja epäonnistui, niin kaksi valttikorttia oli jäljellä, jotka pitivät. Lasse Otteseen ja Espen Bredeseen pitävät Norjan lippuja jälleen korkealla, ja Bredeseenin on tämän jälkeen helppo hymyillä, ja tämä henkien taisto, jota varmasti näidenkin päivien aikana täällä on käyty, on nyt tällä kertaa sitten kääntynyt Espen Bredeseenin eduksi. Joo, kyllä hän varmasti jollakin tavalla kuitenkin on saanut voimaa näistä kahdesta ensimmäisestä kilpailusta, ja selvästi nyt ei ollut minkäänlaista epäröinnin meininkiä, että hän hoiti homman loisteliasti kotiin. Ja Thoman suoritus myös oli aika merkittävä tässä. Hän nousi hyvin sieltä mitaleille, että erittäin hyvät tasapainoiset suoritukset, että telemarkit tietenkin jäi vielä puuttumaan. Suomalaisista Soinisen jälkeen seuraavana oli A.P. Nikkola, siis 16. Väätäinen 30. ja Janne Ahonen 37. Joten kokonaisuutena tämä tietysti ei ole mikään kovin iloinen suomalaispäivä, mutta eiköhän vielä jonain päivänä tämäkin tilanne nähdä. Suomalaiset ovat hallinneet 80-luvun alusta lähtien mäkihyppyä, ja kyllä meillä varmasti niin kova massa takana on tuloillaan, että tällaistakin voidaan vielä tulevien olympiadien aikana suomalaisittainkin nähdä. Kyllä mä uskon, että meillä hyvä potentiaalia Suomessa on, ja kyllä mä uskon, että me noustaan vielä. Se on niin monien asioiden summa, että näille palkintopalleille päästään. Siihen täytyy tehdä työtä, ja siihen tarvitaan aina pikkusen tuuriakin mukaan.
mutta ennen kaikkea määrätietoisella työllä ja tavoitteellisella ja hyvällä mielellä jatketaan eteenpäin, niin kyllä se sieltä ne tulokset alkaa tulemaan. Dieter Thoma, 24-vuotias saksalainen, nousee siihen pronssipallille ja hänen suuntansa tällä kaudella on todella ollut ylöspäin. Mäkiviikolla vielä yhteispisteessä 8. Kyllä, siinä nyt hieman varmistelun makua ilmeisesti on. Tarkoitus on ajaa tämä läpi, saada näin kaksi ehjää laskua, eikä pyrkiä vetämään aivan täysillä. Marilalla on erinomainen mahdollisuus sijoittua tässä pujotteluosuudella hyvinkin. Kyllä hän laskee selvästi varovaisemmin kuin ensimmäisessä laskussa. Tämä kokonaisaika ei merkitse mitään, se on siis tämän alppiyhdistetyn kokonaisaika. Ja hänhän oli 50 syöksyn osalta, joten siinä suhteessa siihen ei kannata tuijottaa. Mutta läpi Mika on päättänyt laskea ja se on tietynlaista varmistelua. En tiedä, onko se oikea taktiikka. Sunnuntaina on kyllä painettava sitten kaksi laskua niin täysillä kuin ikinä mahdollista. Ja siinä Mikalla on sitten hyvät asetelmat. Hän on 21. Katsotaan 15. toisessa laskussa. Ja hän on kuudenneksi paras, kun lasketaan nämä molemmat alppiyhdistetyn pujottelut yhteen. Se on erittäin hyvä suoritus. Ja varmasti suomalaisellekin urheiluyleisölle täytyy vain todeta, että emme me suomalaisetkaan voi aina toivoa, että meidän mäkimiehemme noin vaan kävisivät hyppäämässä ja aina toisivat.